Me ollaan Aleksin kanssa nyt puhuttu tästä. Ja me ollaan molemmat samaa mieltä, että nuo koneet voi sammuttaa. Luvan pitäisi kyllä tulla Aleksilta itseltä. Ei pitkitetä tätä. Täältähän se sammuu. Lain mukaan sitä ei voi. Ei ehkä lain kirjaimen, mutta lain hengen. Maarit, mitä sä menet tekemään? Se oli Aleksin tahto. Hanna. Hannan on nyt hyvä olla. Taskussa nyt me hypätään! Sulla on nyt viimeinen tilaisuus paeta. Ja mä todella suosittelen, että sä myös teet sen. Jos sä haluat sanoa pojalles vielä jotain, tee se nyt. Sä oot tyhmä, jos sä luulet selviävästä tästä. Totta kai mä selviän. Ensin mä tapaan sun poikas, sitten mä tapaan sut. Mut se näin menee. Mä tollasia pikkurikollisia pelkää. Hyvä on. Sitten mä tapan sut ensin. Sano äidille hei hei. Sergei, kyykkyyn nyt. Mutsi! Sinä. Sulla on vielä mahdollisuus lähteä täältä elämällä. Okei, käydään seuraavassa elämässä. Älä satuta mua. En mä koskaan oikeesti halunnut vahingoittaa sua. Kyllähän sä tiedät. No jo pitkään. Se on ihan normaalia. Leikkaus oli vaativa ja hänen pitää nyt vain levätä. Se näyttää niin hauralta. Äiti. Mitä Riku? Mun pää sattuu. Sattuuko kovasti? Vuorokas ei ole mitään hätää. Lääkäri on tulossa. Sattuu. Mennään me käytävälle. Ei. Ei. Miksi se nousee? Annika! Ne jos vaan pelleilee! Ei kukaan pysy noin pitkään veden alla! Hae se Toppe! Ambulanssia tulossa! Hengittääkö se? Ei kuulu mitään! Mäpäs kerron sulle yhden totuuden. Sinun poikas Martti, se vihasi sinua yli kaiken.
Ei pidä paikkaansa. Oisit kuule nähnyt vaan, kuinka monta kertaa se mulle valitti, että miten sä ahdistit sitä ja sekaannut kaikkiin asioihin. Ei ihme, että kuoli niin nuorena. Mitä sulle? Mitä sulle tuli? Selma, missä sun lääkkeessä on? Mä soitan ambulanssin. Onko sulla puhelinta? Ulla, älä. Minä en halua apua. Soitan Elinalle, se tietää missä sun lääkkeet on. Ulla. Moi Selma. Mä oon just tulossa sun luokse. Haloo? Selma? Selma, minkä teit? Nyt kerrot mulle, missä ne sun lääkkeet on. Ei niistä ole enää apua. Pitääkö mun mennä ulkoa hakemaan apua? Ulla Kiltti. Voisitko pitää minua kädestä? Minä en halua kuolla yksin. Tule vaan. Kiitos.